Nyttenpäs on tupla bihvi hamppari syöpötelty. Ja pieni Coca-Cola sokasola juopoteltu. Tuossa pistäydyin Liiterissä ostoksilla. Muun muassa otin tämmöisiä tulisia tortilloja. Spicy tortilla wraps. Mulla on Kassleria on niin siitä onkin hyvä pyöräyttää pullet porkkia. Ja pullet porkkia sitten tänne tulisten tortillojen syövereihin. Juustoraastetta, jalapenoja, vähän ehkä suolakurkkujakin. Ja mitäpä sinne nyt keksiikään. Tämmöisiä ajattelin tuossa sitten Ilda Galaxi vääntää. Ja sitten, tämä on jotain aivan uskomatonta, mitä minä näin tuolla Lidlissä vähän aikaa sitten. Nimittäin, voitteko kuvitella, mitähän tämä mies-nainen oikein oli iältään? Sanotaan ehkä siinä 50 kantturoissa. Parran sänki. Siis semmonen, että ei ollut mikään niinku Pasi Viherahalla joskus oli semmonen oikein kunnon muhkee parta. Ei semmonen, mutta sänki. Sänki kumminkin, aika hyvän kokoinen sänki. Olemus muutenkin hieman semmoinen niinku ketään ei saa moittia, haukkua ihmisiä, mutta semmoinen epäsiisti olemus. Takatukka. Edessä oli niinku otsan korkeudella semmoinen pienoinen etutukkakin. Sitten oli niinku mitenkä mä sanoisin, pystytukka päälailla ja taaksepäin varmaan tuonne hartioille asti semmonen takatukka. Ja huulet punaiset. Mitään muuta ei ollut kuin punaiset huulet oli, meikkiä ei niinku muuta ollut. Korkokengät. Siis mä rupesin kuuntelemaan, että joku nainen niinku varmaan mun perässä, kun se kuului niinku kop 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 kun käveli. Ja mä sitten rupesin kääntymään ihan niinku mielenkiinnostava, että joku nainen varmaan tulee perästä ja käännyin tälle. Se oli niin pienestä kiinni, että Gale ei revennyt sinä aivan totaalisesti. Ei siis mennä koskaan elämässäni tuommoista nähnyt. Sain traumoja nyt kyllä tästä näkemästäni. Jeesus sentään. Sekin kävi mielessä, että ei kai joku veto sitten ollut, hävinnyt jonkun vedon vaikka ja joutui sitten tuolleen menemään, mutta en usko kyllä. Sen verran oli jo ikää tällä kaunottarella, että tai no mistäpä sen tietää? Voihan se olla joku veto vaikka. Mut jotenkin tuntui kyllä, että olikohan jonkunlaisia henkisiä ongelmia vai sitten tykkääköhän pukeutua tuolleen. Käyttää korkokenkiä ja vähän huulipunaa. Mene ja tiedä, meitä on moneen lähtöön tietenkin. Eiköhän se kiellettyä ole, mut kyllä siellä vähän muutkin hieraisi silmiään ja hieman pidempiä katseita loivat tätä prinsessaa kohti. No joo, se siitä. Antaa kaikkien kukkien kukkia. Ei minua haittaa. Niin pitkään kunhan eivät käsiksi käy. Joo, mutta olipahan näkyy. Nyt minä lähden tuonne asioita
jatkamaan, hoitelemaan. Ja sitten illalla on tiedossa tulisia tortilloja. Nam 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 nam.